Niin, nyt päästiin tänne ja lähdetään kuvailemaan. Lähdetään kuvailemaan tänne näin. Löytyi hyvä paikkakin tosta meikäläisille vielä. Tää Toijalassa on aina näin hyvin näitä paikkoja. Löytyy heti first place, hieno paikka. Se on hyvä se. Toivottavasti tää muistikortti nyt toimii muuten. Tulee taas enemmän tai vähemmän hasardia. Kuvaa pitäisi tähänkin ostaa isompi kortti. Oh. Täällä nyt tällainen on kappaikkaa. Onks tää toisella paidalla? Nää on harmaankin. Käydään siellä kattomassa. Se pitempi video kattoo taas tätä kehittyä. Homma sitä kännykkä tietysti. Ja saa kanssa video. Oho. Hieno. Toi on komea. On se tuossa tolla puolella se tällä kertaa se kahvi. Or Mike.